Mä oon Tampereen terveyspalveluyksikön johtaja, ollut nyt pari vuotta siinä tehtävässä ja sitten ylihammaslääkärinä siellä vähän pitempään. Ja kiitän kyllä tästä mahdollisuudesta tulla puhumaan teille sen takia, että vihdoinkin kaikessa ollaan ymmärretty, että suun terveys on osa ihmisen terveyttä. Minusta on mukava aina aloittaa tämmöisellä kuvalla, niin kuin sanotaan, että silmät ovat sielun peili ja suu on portti pidemmälle. Mä voin jättää pois tästä, pudotinkin jo pois tästä sen YTHS:n esittelyn, koska se oli aamupäivällä Hannan puheenvuorossa. Ja tällä hetkellä me saadaan lukea vaikka mistä ja joka paikasta, että mielenterveyshäiriöt ovat yleisiä kaikissa ikäryhmissä ja ilmaantuvat ensi kertaa nuoruudessa. Jo aikaisemmin täällä on puhuttu, että masennus sitten uusii ja niin edelleen. Mutta 20-25% on eri tutkimusten mukaan nuoria, jotka kärsii mielenterveyden häiriöistä. Erityisesti koululaiset, opiskelijat ja nuorten aikuisten kohdalla ne on tavallisimpia häiriöitä. Jos tarkkaavaiset kuulijat huomasivat, niin olin itsenäisesti muuttanut otsikon, että mielenterveyden häiriöt näkyvät suun terveydessä. Koska jos mä olisin pitänyt sen otsikon, joka mulle annettiin, niin esitykseni suurin piirtein päättyisi tähän. Ne eivät näy suun terveydenhuollossa, koska mielenterveyskuntoutujat eivät hakeudu sinne suun terveydenhuoltoon. Näistä ongelmista Suomessa tiedetään aika vähän, eikä ole annettu suosituksiakaan. Mutta kansainvälisten raporttien mukaan mielenterveyspotilaat käyttää suun terveydenhoitopalveluja huomattavastikin vähemmän kuin kansalaiset yleensä. 2010 Suomessa on kuitenkin tehty tämmöinen tutkimus sairaaloiden tarjoamista, psykiatristen sairaaloiden tarjoamista palveluista. Siihen vastasi 66 sairaalaa, niiden sairaaloiden johtajia tai ylilääkäreitä. Ja lähes kaikissa sairaaloissa oli tarjolla jonkinasteista suun terveydenpalvelua ja puolet, taisi olla 48%, niin se kuuluu kokonaishoitosuunnitelmaan. Mutta vaikka se kuuluu kokonaishoitosuunnitelmaan, niin silti potilaat lähetettiin pääsääntöisesti vain akuuttihoitoon. Ja siellä sairaalassa itsessään ei ollut suun terveydenhuollon yksikkö. 40 sairaalassa oli käytössä päivittäistä puhdistamista koskevat ohjeet, mutta tämä on ilmeisesti teoriaa, että henkilökunta auttaisi niitä potilaita puhdistamisessa. Kuitenkin lähes kaikki tai yli 2/3 johtavista lääkäreistä piti erittäin tärkeänä kuntoutumisen ja potilaan hyvinvoinnin kannalta, vaikka sitä ei sit ihan siinä määrin huolehdittu. Näitä kansainvälisiä tutkimuksia mielenterveyden kuntoutujien suun terveydestä on paljon. 2008 jälkeen niitä oli vähän yli 30, mutta näiden ongelma on se, että nämä on tehty sairaalapotilailla suurimmaksi osaksi. Että vaan Intiassa on tehty sellainen tutkimus, jossa oli avoterveydenhuollon potilaitakin tai potilaita, jotka oli avohoidossa. Ja Suomessakin on tehty yksi tämmöinen. Sen lisäksi, että meillä on dataa sieltä YTHS:stä, jota mä teille myöhemmin näytän. Kaikkiin näihin tutkimuksiin liittyy kyselytutkimus koetusta suun terveydestä ja hoidon tarpeesta sekä suhteellisen laaja-alainen kliininen tutkimus. No, se, mitä mä jo äsken sanoin, niin mielenterveyskuntoutujien ja potilaiden hammaslääkärin hakeutuminen on selvästi vähäisempää kuin muilla. Todennäköisesti syynä on pelko. Ja kun me tiedetään, että 5% kaikista ihmisistä kärsii hammashoitopelosta, niin opiskelijoista, nämä, joilla on mielenterveyskäyntejä, niin niistä se on yli 20%, jotka ilmoittaa, että he ilmoittaa, että heillä on hammaslääkäripelko, jonka mielelläni aina korjaan, että sinulla on hammashoitopelko, että jos tapaamme kapakassa, niin et varmasti pelkää minua. Toivon, että teilläkin tulee tämmöinen, niin kun jatkossa aina muistatte sanoa, että et sä pelkää sitä hammaslääkäriä, vaan niitä hoitotoimenpiteitä.
Ja mielenterveyspotilaita niin, ja kuntoutujien on, niillä on muutenkin huonommat terveystavat kuin, kuin ihmisillä yleensä tai kansalaisilla, samanikäisillä kansalaisilla yleensä. Tupakointi on hyvin yleistä, lääkkeitä käytetään paljon ja sokerin käyttö on erittäin runsasta. Se selviää näistä kyselytutkimuksista. Mutta mielenkiintoista on tämä, että sitten suun terveyden osalta sairauden tunto puuttuu, paitsi niiltä, jotka oli yli 60-vuotiaita ja silloin on poistettu kohtuullisen paljon hampaita ja se ilmeisesti johtuu tästä sokerin käytöstä. Edellisestä hammashoidosta oli aina kulunut pitkä aika ja potilaat ei tunnistanut omaa hoidon tarvettaan. Kliinisissä tutkimuksissa sitten tuloksena tuli se, että hampaiden harjaus on selvästi huonompaa. Tuolla näkyy, tuossa iän rajassa näkyy selvästi tämmöistä plakkia. Ja tämä on semmoinen asia, jonka lääkärit ja terveydenhoitajat voi nähdä opiskelijoiden ja erityisesti lasten suussa jo sillä tavalla, että he vaan puhuvat esimerkiksi. Niin sitten näkyy semmoinen, hampaan pinta ei ole kiiltävä, vaan siinä on sitten semmoinen, tällä hetkellä puhutaan biofilmikerroksesta, mutta se voidaan kutsua sitä tuttavallisesti plakiksi. Candida-infektiot on tavallisia ja candida-infektioita lisää käytetyt lääkkeet. Kaariesta on paljon ja paikattuja hampaistoja on paljon. Purennallisia ongelmia on enemmän kuin taas muilla samanikäisillä ja syljen eritys on alentunut. Ja syljen erityksen aleneminen johtuu lääkkeistä ja valtaosa näistä psyykelääkkeistä aiheuttaa suun kuivumista ja sitten kun suu on kuiva, niin se edistää hampaiden reikiintymistä. Ja tähän voisi ihan sanoa suosituksena, että kun aloitetaan se psyykelääkitys ja sitten myös siinä jatkossa, niin kannattaa suositella ksylitolipastillien käyttöä. Ei niinkään purkkaa, vaan pastillia, joka sitten lisää sitä syljen eritystä ja samalla sitten niitä streptokokkeja vähentää sieltä suusta. Ja sitten vielä nämä psyykelääkkeet johtaa tämmöisiin lisääntyneisiin mikrobiinfektioihin ja se tarkoittaa sitä, että ne iän tulehdukset, jotka siellä on, niin ne paranee huonosti, ikenet vuotaa verta. No sitten tämä potilas ajattelee, että nyt kun mulla vuotaa ikenet verta, niin en voikaan harjata niin paljon ja siitä ollaan jo kovassa kierteessä. Masennuslääkkeet voi aiheuttaa myöskin tämmöistä polttavaa kielen polttelua ja sitten kasvojen ja suussa tuntuvaa polttelua. Ja sitten pitkälle menneissä lääkityksessä voidaan nähdä tämmöisiä siniharmaita värjäytymiä siellä suun limakalvolla, mutta ne on lähinnä hammaslääkärin diagnosoitavissa, koska ei paljon muut katso sinne suuhun niin pitkälle kuin hammaslääkärit. Hampaiden narskuttelu on tavallista ja semmoinen tiedostamaton yhteenpureminen ja siitä seuraa sitten päänsärkyjä ja kasvokipuja, hampaiden arkuutta ja sitten taas purraa vähän lisää, vähän kokeillaan, että vieläkö se tuolta tuntuu. Ja siinä on kierre ihan valmis. Ja tämmöiseen hampaiden arskutteluun löytyy hammaslääkäristä hyvä apu. Voidaan tehdä sinne semmoinen kisko, joka sitten auttaa siinä, helpottaa päänsärkyä ja kasvokipuja. Me ollaan Tampereella tehty yhdessä hammaslääkäri Marjo Tipurin kanssa tämmöinen aika laaja tutkimus opiskelijoiden suun terveydestä ja mielenterveyden yhteydessä. Mä muutaman termin, ne vilahteli täällä jo aamulla tuolla avohilmoyhteydessä, niin kerron teille tästä, että mikä tämä DMFT ja DT, toi T tuolla on teeth, hammasta tarkoittaa, ja me opiskeluterveydenhuollossa lasketaan vaan hampaita. Niitä voidaan laskea myös, kuinka monta pintaa on hampasta paikattu, mutta D tarkoittaa sitä, että se on sairas hammas, siinä on kaariesta. M on missing, puuttuva hammas, poistettu hammas, ja F on filling. Ja tällä hetkellä
on olemassa tämmöinen POP-indeksi tai BP-index, joka tarkoittaa sitä, että bleeding on probing. Hammaslääkäri pyöräyttää tylpän instrumentin hampaan ympäri, ja jos siitä tulee verta, niin silloin siellä on ientulehdusta olemassa. Ja sitten tuo CP-indeksi on ientulehdusindeksi, joka menee sitten jo vähän pitemmälle kuin tuo verenvuoto. Ja 2010 me tehtiin 3400 suun tutkimusta lokakuun loppuun mennessä, ja siellä oli naisia ja miehiä ihan siinä suhteessa, kun opiskelijat yleisestikin käyttää terveydenhuollon palveluja. Tutkittujen keski-ikä oli 25,9 vuotta, mikä on aika korkea, jos ajatellaan, että kyse on yliopisto-opiskelijoista. Mutta sitten me otettiin sieltä tarkemmin tarkasteluun 2005 tai aiemmin aloittaneet opiskelijat, joita oli yhteensä 911. Ja sitten opiskelut oli vuonna 2014 vielä kesken 409 opiskelijalla. Että jos on 2005 aloittanut opiskelunsa, niin ei oikeastaan pitäisi enää olla opiskelija 2014. Sitten näitä 2004 ja 2005, joita me tarkasteltiin sen 2010 vuoden tarkastuksen perusteella, niin niitä oli sitten vähän yli 400. Ja heistä oli sitten valmistunut, ajatellen näin, niin oli valmistunut sitten 282. Ja mitäs me sieltä sitten löydettiin? YTHS:ssä on tietenkin ilo olla tämmöisessä yhteisössä, jossa on kaikki palvelut tarjolla, ja Tampere on mukavan pieni yksikkö, tarpeeksi iso, mutta mukavan pieni, niin silloin me saatiin sieltä näkyviin kaiken näköisiä kontakteja, ja kaikilla niillä, jotka eivät olleet valmistuneet, ja kolmella, joka oli valmistunut silloin 2013 loppuun mennessä, niin oli kontakteja mielenterveyspalveluihin. Niitä oli 154. Ja sitten vertailuryhmänä oli ne opiskelijat, joilla ei ollut kontaktia sinne mielenterveyspalveluun. Kaikilla oli runsaasti kontakteja. Niitä oli siis todella runsaasti, jos ajatellaan, että tällä, joilla oli mielenterveyskontakteja, niin niillä oli 92 kontaktia per opiskelija, ja se oli sitten sen 7 vuoden aikana. Ja ryhmä P:llä oli sitten 64,5 kontaktia. Kontaktiksi ei laskettu terveydenhoitoa, eli terveystapaamista, ensimmäistä maksutonta hammaslääkärin tutkimusta eikä rokotuskäyntejä. Et kaikki sillä tavalla oli hoidollisia käyntejä sitten, että jos ajattelette, että 7 vuodessa on keskimäärin 92 kontaktia. Suurin kontaktimäärä oli 406. Että siinä on saanut kyllä jo käydä palveluissa. Ja mitä sieltä sitten löytyi? Hampaiden harjaus niillä, joilla oli kontakti mielenterveyspalveluihin, niin 2 kertaa päivässä, niin heitä oli alle 20%. Kun sitten oli yli 70%. No, sitten kuitenkin kerran päivässä harjaavia oli sitten jo enemmän. Ja harvemmin harjaajia tässä ei tule enemmän kuin 100%, koska ne osa vastasi sekä 2 kertaa että kerran päivässä, mutta ei me sitä sitten lähdetty korjaamaan tässä. Ja sitten tässä näkyy, että se verenvuotoindeksissä ei, opiskelijoilla ei ollut mitään eroja, ja DMF-indeksi oli huomattavan korkea. Eli tällä voidaan ennustaa tällä DMF-indeksillä mahdollisesti tulevia mielenterveyspalvelujen käyttäjiä. 14 on iso DMF-indeksi, ja se oli sitten 30% näistä mielenterveyspalvelun käyttäjistä. Hampaiden kuluminen oli selvästi isompaa, narskuttelu oli selvästi, sitä oli selvästi enemmän. Hoitoa vaativia kulumisia ei ollut. Ja korkea DMF-indeksi ennusti myös melko hyvin opintojen pitkittymistä. Ja tässä oli sitten ne kaikki, jotka ei ollut valmistunut. Ja täällä sitten näkyy, että tämä vihreä palkki on ne, joilla on opinnot selvästi viivästyneet. Ja keltainen palkki on se, jolla opinnot on vähän viivästyneet. Ja sinisen palkki on opinnot ajallaan. Niin näette, kuinka se DMF-indeksi on todella korkea siellä opinnot selvästi viivästyneiden kohdalla.
Ja tällä me ollaan toivottu, että jos hammaslääkäreillä olisi rohkeutta sitten katsella sitä DMF-indeksiä silloin, kun tehdään ensimmäinen maksuton tutkimus opiskelijoille, ja kysästä sitten seuraavalla kertaa, että miten sun opinnot sujuu näillä, joilla on korkea tämä indeksi. Ja take home message mulla on tämmöinen teille, että koulu- ja opiskeluterveydenhuollon lääkärit, hoitajat, psykologit, masennus- ja kuntoutushoitajat näkee näitä potilaita paljon enemmän kuin hammaslääkärit. Katsokaa, kysykää siitä suun terveydestä. Ja mun mielestä hampaiden harjaus on hyvä esimerkki. Meillä on ollut semmoinen rytmiryhmä, jossa osana oli hampaiden harjauksesta raportointi, että ne, jotka ei jaksanut aamulla herätä, niin sitten niille meni tämmöinen boosteri 10 aikaan, että nyt harjaa hampaasi. Ja se selvästi auttaa rytmin pitämisessä. Ja se, mitä mä toivon, niin on yhteistyö. Se on hyvin tärkeää kaikkien ammattiryhmien kesken. Ja nyt kun te menette sinne omille paikkakunnille, niin mä toivon, että te otatte yhteyttä sinne suun terveyteenkin. Kiitos. Kysymyksiä ja kommentteja, olkaa hyvä. Tässä on kohtuullisesti aikaa. Kuinka pitkään pidetään teitä jännityksessä hiljaa niin, että se, jonka hermo ensimmäisenä pettää, niin avaa suunsa? Joo, ole hyvä. Mä voin kommentoida teille sitä sen Hannan, koska mulla on ilo olla mukana tässä virtuaalisessa suuhygienistin vastaanottotoiminnassa. Niin nämä mielenterveysasiakkaat on meillä yksi semmoinen kohderyhmä, ja meidän ajatus tässä vaiheessa on, se jalostuu varmasti, kun se vuodenvaihteen jälkeen alkaa, mutta tässä vaiheessa meidän ajatus on, niin kuin varmasti monet teistä muistaa, mitä on plakkitabletti. Niin kun ne opiskelijat saa tämän terveydenhoidon ohjauksen ja muun siellä vastaanotolla, niin sitten he saavat plakkitabletteja kotiin, ja kun se suuhygienisti ottaa sinne yhteyden sinne virtuaalisesti, niin sitten niillä on tämmöinen hymy siinä, että onko se punainen vai eikö se ole punainen. Mutta nykyään plakkitabletitkin on kehittynyt. Siniväri on sitä, että se on 3 päivää vanha, ja punainen on sitä tuoretta. Hyvä, kiitos.